Nyt kun olet tutustunut muuttujiin, niin lähdetään antamaan muuttujille arvoja. Eli tässä meillä on esimerkki, jossa meillä on lauseke 3x miinus 1, eli täällä näin, jolle pitää laskea sen lausekkeen arvo, eli tämän 3x miinus 1 arvo, kun meidän x on yhtä kuin 2. Eli nyt kirjoitan ensin tänne tämän 3x miinus 1 lausekkeen. Ja nyt puhutaan, että sijoitamme x:n kohde. Täällä oli, että x on yhtä kuin 2. Ja x tänne x:n kohdalle luku 2. Ja nythän tämä vielä tarkoitti tämä 3x, eli 3 kertaa x miinus 1. Eli se on se kertomerkki. Nyt kun me laitamme sinne luvun 2, niin tulee 3 kertaa 2 miinus 1. Eli 6 miinus 1, eli yhtä kuin 5. Eli tämä meidän annettu lausekkeen arvo, 3x minus 1, on yhtä kuin 5, jos meidän x on yhtä kuin 2. Eli se arvo riippuu täysin nyt siitä, että minkä arvon me olemme antaneet tälle muuttujalle. Eli muutto oli se x, ja muuttujan arvo on 2, mutta lausekkeen arvo on silloin 5. Nyt me käytämme tätä samaa lauseketta. Eli meillä oli 3x miinus 1. Laskemme sen arvon. Jos x onkin miinus 2. Ja nyt tämmöiset negatiiviset luvut, niin kuin muissakin laskutoimituksissa keskellä laskua piti panna sulkeisiin. Niin sen pitää muistaa täällä myös laittaa sulkeisiin, eli 3 kertaa miinus 2, miinus 1. Nyt pitää muistaa laskujärjestys, eli kertolaskussa ja kertolaskun merkkisäännöt vielä. Meillä on se 1 miinusmerkki, niin tulee miinus 6 ja miinus 1, eli miinus 7. Eli negatiiviset luvut sulkeisiin. Näin. Eli tärkeää on, että se negatiivinen luku on aina sulkeissa, kun sä sijoitat sen sinne. Ja katsotaan vielä yksi esimerkki. Täällä näille, jos se onkin murtoluku, mutta asia on ihan sama. 3x miinus 1. Aloitetaan aina sillä muuttujalausekkeella ja sitten vasta sijoita. 3 kertaa 2 kolmasosa miinus 1. Eli täältä taas tonne sijoitettiin tämä meidän x:n arvo. Nyt piti vielä kertolaskujen, murtolukujen kertolaskua muistaa, että tänne ykkönen voitiin aina laittaa alle. Eli 3 kertaa 2, 1 kertaa 3. Täältähän sai vielä samat luvut supistaa. Tuli ykköset tilalle, kun me saan ne sinne. Nyt puuttuu tuolta miinus 1. Eli koko lauseke pitää pysyä aina mukana. Ei saa oikoa. Eli ei saa tiputtaa mitään sieltä pois. Ja täältähän tuli 2 miinus 1, eli 1, kun sieltä tuli 2 yhdesosaa. Se on yhtä kuin 2. Eli lausekkeen arvon laskennassa on tärkeää, että se x:n arvo, tai jos on vaikka y tai z tai a, niin se annettu arvo pannaan sinne x:n kohdalle ja muistetaan se kertomerkki laittaa sinne lisäksi.